iltaa teille kaikille. Takki tyhjä, kaikki annettu Majors Gymin tiloihin haltuun. Oikein rasittavan oloinen olkajumppa. Sanoisin, että perille meni. Ei ollut kuvaajaa tällä kertaa, mutta tällä kertaa tosiaan artikulointikin on hienoa, mutta ensisijaisesti pidimme huolen, että osumme sivuolkapäihin. Ja voisi sanoa, että osuja upposi kyllä. Tällä kertaa tehtiin hantteleilla ensin suoria sarjoja mahdollisimman isoilla painoilla, aika rumalla tekniikalla. Saatiin tehtyä sellaista 12-18 settejä noin suurin piirtein 36 kilosilla. Ja niissä koitin keskittyä mahdollisimman paljon tavallaan siihen negatiiviseen, että oikeastaan siinä ensimmäisessä kun aloitti, niin ne sai kyllä aika hyvin ilman suurempia cheattauksia heitettyä sinne sivulle, mutta sitten kun alkoi painaa, niin tavallaan ihan kropan kanssa heitin ne sitten sinne ylös ja koitin mahdollisimman paljon keskittyä siihen negatiiviseen. Ja suoria sarjoja tehtiin 3 kappaletta. Toistoja nyt on vaikea enää muistaa. Ja siinä kun suorat sarjat oli loppunut, niin sitten aloitettiin tiputtava sieltä 36 kilosta. Kaikkea tehtiin niin paljon, kunnes liikerata lyheni huomattavasti. Liikerata oli loppuvaiheessa enää sellaista, mitä mä nyt sanoisin, 20-25 senttiä, eli hyvin suppeaa enää, niin siinä kohtaa sitten heitettiin pienemmälle raudalle. Ja tiputtava taisi mennä jotakuinkin 36-30, 26-20. Ja toistolla nyt ei oikeastaan ollut silleen merkitystä, mutta vaan tehtiin oikeasti tarvittava määrä niitä toistoja sinne. Ja voitte uskoa, että siinä kohtaa kun ensimmäisen tiputtavan tein, niin alkoi olemaan kyllä aika finaalioloja. Siinä sitten noin minuutin verran happea ja sama homma alusta. Eli lähdettiin sieltä 36. Ei enää hirveän montaa toistoa kyllä enää tullut sillä ja siitä samalla lailla mentiin alas. Ja siinä sitten taas vedettiin noin minuutin verran happea. Ja sitten tehtiin 20 kilolla 5 pitoa. Eli silleen, että se pysähtyy sinne ylös ja on siellä pari sekuntia kädet suorana siellä ylhäällä. Sen jälkeen kun on 5 sellaista saatu tehtyä, niin sitten sen jälkeen 5 ihan sellaista vaan toistoa suoraan heti siihen perään. Ja tääkin tehtiin tiputtavana silleen, että oli 20 kiloa ja sitten oli 16 kiloa, sitten oli 12 kiloa ja sitten vielä 8 kiloa. Ja tässäkin tehtiin 2 kertaa tää tiputtava. Joten voinette uskoa, että oli aika läpirunnottu olo tuon jälkeen sivuolkapäissä, mutta eihän siihen kuitenkaan lannistuttu, vaan jatkettiin sitten vielä sivuolkapää koneissa siellä yläkerrassa. Ja kiukkua oikeasti annettiin ihan kympillä. Päälle tehtiin sitten epäkkäät ja takaolat. Etuolkia ei tällä kertaa rasitettu juuri ollenkaan. Ja tähän koko settiin meni about tunti 40 minuuttia, joten aika pitkä setti. Toistoja tuli ihan mieletön määrä.
olkapäihin sattuu. Sen takia mä vaihtelen kättä tässä vähän väliin kameran kanssa. Tuossa tuli nyt ohi mennä näin Heinäsen, kun oli just lähdössä sieltä. Ja heitin asian pöydällä, että josko käytäis kahvilla ja ei sentään mitenkään treffeille mentäis, mutta ehkä puhuttais vähän tota valmennuskuvioista ja näin pois päin. Se, että varmasti valmentajia löytyy pilvin pimein. Itselle on tärkeää se, että jokseenkin synkkää ajatukset valmennettavaa valmentajan kanssa ja lähinnä, että se osaa luovia meikäläisestä niin kuin niitä hyviä puolia, osaa haukkua ja osaa kehua, vittuilla, potkia oikeassa kohdassa. Nämä on sellaiset kriteerit, mitkä mä en Heinästä silleen henkilönä tunne, mutta jotenkin vaan henkilökemiat on ainakin toistaiseksi osunut ihan hyvin kohdalleen. Ja vittumainen tyyppihän se on silleen, kun se jurnuttaa siinä vieressä, mutta niin se vissiin kuuluukin. Ja on sieltä pari kehuakin silloin tällä tullut, niin sekin tuntuu ihan jees. Mutta katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Ei nyt tosiaankaan hypätä hevosen selkään liian nopeasti, vaan koitetaan tosiaan fiksusti saada rakennettua alulle hyvä fysiikka ja poseeraukset kuntoon. Ärville ei ikävä kyllä enää pysty tekemään mitään, se on se, mikä se on. Ja näillä mennään. Katsotaan. Tää ei oo mulle, tää podaus ei oo mulle intohimoinen, tai mä en oo niin intohimoinen tähän lajiin kuin punnertamiseen. Mä ainakin tässä vaiheessa tuntuu, että mä en oo vieläkään niin syvällä tässä, että mä panostaisin tähän niin paljon, mitä mä oon panostanut penkkipunnertamiseen. Mutta itselleni mä oon sen sanonut, että jos tää alkaa, tää mitä mä teen tämän podauksen kanssa, että jos se alkaa vaikuttaa liikaa siihen mun ja mun tyttäreni väliseen suhteeseen tai aikaan, tai että jos häneltä rupeaa jäämään jotain pois, niin silloin tämä on se, mistä ruvetaan tinkaamaan. Ja toinen on parisuhde. Että jos tosiaan kaikki alkaa näyttää siltä, että se vaatii liikaa, niin on asioita, mitä mä en ole valmis uhraamaan. Tää on mulle kuitenkin vaan harrastus. Musta ei ikinä tuu niin kovaa podaria, että mä voisin tienata rahoja täällä. Tästä ei tuu mulle ikinä ammattia. Tää on ihan makea kokeilla, miltä tää tuntuu. Ja nimenomaan ihmiset, tämän harrastus. Tämä ei ole millään tavalla rahan kanssa mulle tekemistä tämän asian kanssa. Rahani teen työllä. Mutta katsotaan, mihin asti rahkeet riittää. Ja tosiaan välivuotta pidetään punneruksesta. Ja sillä aikaa, kun pidetään välivuotta punneruksesta, niin kiivetään tehdään debyytti lavalle. Se on se kuitenkin tavoite. Ja mitä tämänhetkiseen ruokailuun tulee, niin istuttiin te kaikki nyt siellä aloillanne. Olemme siirtyneet takaisin makaronilaatikkoon. Nyt siellä moni jo hieroo käsiä yhteen, että voi sinä. Tulee korvista ulos se riisi, kana, kaikki härdellit ja hyrdellit. Tällä hetkellä on hyvin simppeliä sarjaa. Makaronilaatikkoa menee noin 4 rasiaa päivässä. Ja toki myös menee kotitekoista makaronilaatikkoa ja siinä on paremmat arvot ja maistuukin paremmalta, mutta aina vaan sitä ei tule tehtyä. Ja siihen päälle tietysti sitten makaronilaatikko on tavallaan se hiilarilähde ja sitten mä juon proteiinia sen lisäksi. Silloin kun tulee tehtyä makaronilaatikko, niin siinähän sitten on tietysti
ihan punaista lihaa ja melko reilustikin, mutta noissa einesmakaronilaatikoista, niin ne on tavallaan mulle ihan vaan hiilarilähde. Ja proteiinit sitten tulee juotua. Mutta sitä on nyt ainakin saatu alas sille ihan kiitettävällä tahdilla. Ja paino nousee ylöspäin pikkuhiljaa. Oikeastaan se heiluu 106-108 kilon välissä tuo aamupaino. Mutta mä sanoisin, että koostumus on alkanut muuttumaan. Alkanut ukko kireytymään. Ja tälleen vähän niinku sivuoireena, että ei ole tarkoitus tässä vaiheessa vielä kiristyä. Rasvaa koitan vielä kuitenkin vältellä. Ylimääräisiä rasvoja. Kalamaksaöljy tietysti menee jonkun verran, mutta tällaisia eläinrasvoja tulee vältettyä sitten aika paljon. Mutta tässä tuli tekstiä asiasta ja asian vierestä. Olkaa ihmiset kuulolla ja katsokaa Allun toilailuja. Kuvataan treenivideoita ja näin poispäin, kun saadaan vaan kuvaajia ja treenejä, hyviä treenejä aikaiseksi. Olkaa ihmiset kilttejä toisillenne ja treenatkaa kovaa. Sillä tehdään tuloksia.